on 1,5 tonnia per rundi. Ja sit kun siellä on sitä laadesta, niin sit tärähtää kyllä. Juu. On hyvä, on hyvä. Nice. Mä vähän sanoin, että aina voittaa kun mä oon täällä. Eikö sä aikaisemmin niin sanonut? Ja vikalla vielä jotain. On 3 kertaa päättynyt. Nyt mulla meni ruokafiilis ihan totaalista keskeyttä. Se oli komea. Nice. On kova.